paljon kivoja pehmeitä muotineuleita. 104,9 ja 107,9. Vaatehuoneelta. Jos osaat mitata kuumeesi, osaat mitata myös verenpaineesi. Minullakin on oma Omron. Seuraa verenpainettasi. Kysy luotettavia Omron mittareita apteekistasi tai Terveysinstrun myymälästä. Tekniikan maailman testivoittaja Braun Oral B Plaque Control vähentää ientulehduksen riskiä. Sen pyörivä harjausmenetelmä poistaa plakin tehokkaasti hampaiden väleistä ja ienrajasta. Vaihda Plaque Controliin nyt, niin sinun ei tarvitse ajatella vaihtoehtoa. Plaque Control. Se pyörivä Braun. Vaihda nyt. Hyvitämme vanhasta sähköhammasharjastasi 150 markkaa. Uusi Organics sisältää hiusjuuria ravitsevaa glukasilia. Hiuksesi saavat uutta elinvoimaa, terveyttä ja kauneutta. Uutta Studioline geeli, vaahto, suihke. Multivitamiin. Muotoilen kiinni tän hiukset kuten haluan. Vahvemmat, elävät, kauniimmat hiukset. Hyviltä tuntuvat. Muotoilen uusi geeli. Multivitamiin. Vahvemmat hiukset. Enemmän runsautta, uusi vaahto. Multivitamiin. Enemmän eloa. Kiinnitän. Uusi suihke. Multivitamiin. Enemmän kiiltoa. Muotoile hiukset kuten haluat. Uusi Studioline. Multivitamiin. L'Oreal. R3 on tosi näppärä uutuus. Mittaa missä vain.